Hannu ja Kerttu pikkujoulut. Aamulla voit kätevästi suunnistaa vessaan yöllä laatoitettua vanaa seuraillen. Teppi Pitkätossu pikkujoulut. Heräät aamulla hevosen ja apinan välistä. Mobidik pikkujoulut. Jokin hakkaa sisuskalujasi ja tahtoo ulos. Kultakutri pikkujoulut. Heräät puolisosi, kuka on nukkunut minun sängyssäni, kysymykseen. Ruotsalainen pikkujoulu. Herät suklaajunasta ja päässäsi soi den glider in kappale. Suomalainen pikkujoulu. Lompakko on tyhjä, kännykkä on hukassa, päässä soi tango delirium, etkä uskalla edes vilkaista kuka vieressäsi kuorsaa.